Sitten siinä tulee sellainen kyltti, että 1,9 kilometriä ukkokoli. Mä oon kuullut, että paikkaa kehutaan, mutta mun ei niinku ollut tarkoitus mennä katsomaan sitä. Mutta pakkohan se on nyt nähdä, että 1,9 kilometriä, eihän se ole kovin kaukana. Siistin näköinen polku tuossa menee. Lähden lykkäämään fillariin sitä polkua pitkin ja pääsen aika hyvinkin etenemään. Ja polku alkaa vähän jyrkkeneä ja menemään huonommaksi. Se oli kyllä pisin 2 kilometriä, minkä mä oon ikinä kävellyt. Sitten kun pääsin sinne kolihuipulle, niin kaikki murheet ja väsymykset haihtui sen siljäntien, niin kuin jotenkin henkeä salpaavat ne maisemat sieltä päältä. Kyllä kannatti kiivetä.